On sanonta, että kolmas kerta toden sanoo, ja tämä reissu todistaa sen. Tervetuloa mukaan kauden päätösreissulle Lyngeniin. Otimme Villen kanssa asuntovaunun perää, jotta saatiin tukikohta suoraan vuorten juurelle ja vältettiin turha ajelu. Kaikkiaan tähän reissuun mahtuu 3 laskupäivää, paljon odottamista ja lopulta se täydellinen onnistuminen. Tässä on meidän laskukauden viimeinen ja ehkäpä hienoin tarina. Tässä Kilpisjärvellä ollaan. Täällä on vain 2 kalaa pilkkikilpailut ja piettiimme tätäkin yhtenä mahdollisuutena, että jäätäisikö tänne vaan. Kyllä se nyt kuiten luppailee keliikkunaa meille tuonne Norjaankin, että varmaan tuosta Skibottenista lähdetään pohjoista kohti. Jäähän sinne jonnekin parkkiin levikkeelle ja katsotaan sitten mitä lähdetään vähän keliä seurailla. On meillä ainakin tavaraa mukana, että me varauduttiin tunturireissuun, pilkkireput, meillä on voimakone tuolla aggregaatti jätesäkkiin pakattuna ja on kuule monen harrastuksen tavarat mukana. Mutta jatketaanpa sinne levikkeelle ja palataan sitten asiaan siellä. Tämä on kyllä mahtava levike tässä Skibottenista, mitä 20 kilsaa pohjoiseen ennen tuota pitkää tunneli on vessat ja no nytkin ollaan aivan yksi. En ole ikinä täällä ollut, että olisi näin vähän porukkaa. Mutta on kyllä lumi karannut korkealle. Voi. Katsotaan miten käy. Tässä on hirveä kirjan selaaminen ja sääennusteiden selaaminen käynnissä. Alkureissu ei ehkä ihan niin hyvää, mutta loppureissua koheen paranee, että kyllä tässä toivoa on. Uusi aamu aukeaa harmaana ja tuulisena. Illan aikana viereen oli kurvannut tuttuja, kun Jari ja Viktor saapuivat paikalle. Keitettiin aamukahvit ja alettiin katsomaan, josko päästäisiin koko porukalla kokeilemaan vuoren valloitusta säästä huolimatta. On täällä melkoinen myräkkä, mutta ettei mene pelkään Scrabblen pelaamiseksi, niin lähdetään tästä katteleen pohjoisemmas Nommedalstindeniä, löydettäisikö sieltä joku parkkipaikka ja katsotaan millainen siellä on lumitilanne. Huomiseksi mahdollisesti sitten se uusinta yritys siitä kurusta, mikä jäi viime kerralla. No laskettiin, mutta meni se näkyvyys, niin jos se päästäisiin auringolla, niin olisi kyllä kova. Seuraavana laitetaan varusteet valmiiksi. Tankataan vielä vähän ja lähdetään liikkeelle. Matka alkaa tällä kertaa sukset repussa. On periaatteessa se vauhti. Sitten lähdetään. Tonnivertin päivä. – 270 metrin korkeudessa päästään vihdoin vaihtamaan sukset jalkaan ja jatkamaan nousua lumella. Nommedalstinden. Täältä tullaan. Voiko se löi meille hetkeksi aurinkoakin.
hieno päivä. Ylhäällä oli hankala lumi. Ville toinen käännös ja hyvä ettei nivunen rävähtänyt. Mullakin tasapaino meinas siinä pettää. 1200 suurin piirtein tuli kuitenkin vertti, että hyvä aloitus. Katsotaan huomenna, ei ole kovin hyvä keli, että mitä keksithän, mutta mennään Jari ja Viksu ehdotuksen mukaan, kun meillä on kuitenkin sitten vielä sunnuntai, maanantai, tiistai. Mitä mietteitä? Hauska päivä kyllä ja kannatti satsata tuohon sääikkunaan. Hyvin osuu kyllä sääikkunaan ja molemmilla oikeastaan aikaa tämmönen kunnon puutpäkkäysreissu ja pakko sanoa, että meikä syttyy. Tässä on jotakin hienoa. Jotain fantastista. Ei mitään, me kuule tästä mennään kello jo kohta 8:30, niin mennään tuohon vaunulle ja tehdään suunnitelma ja palataan huomenna asialle. Suunnitelmat olivat illalla tehty valmiiksi, mutta aamu näytti vuorten oikut. 30 metriä sekunnissa tuulta ja matalalla roikkuvat pilvet tiesivät asuntovaunupäivää. Jari ja Viktor suuntasivat takaisin Rovaniemelle, mutta me jatkoimme Villen kanssa matkaa. Sää vaihteli ajon aikana laidasta laitaan, kun suuntasimme kohti Kurua, joka jäi viimeksi Hampaankoloon huonon näkyvyyden takia. Pääsimme kohteeseen ja saimme heti uutta vahvistusta porukkaamme. Mutta puhutaanpa siitä huomenna lisää. Ajettiin eilen illalla tähän uusinta yritykseen tuohon Kuruun. Mulla ei ole kyllä kovia odotuksia, että me päästäis sinne ylös asti, kun jonkun verran tullut lunta ja hirveällä tuulella, niin siellä voi olla vaaran paikkoja, mutta lähdetään katsomaan mitä saadaan. Saatiin Anton mukaan, meikän kaveri, uusi kaveri tämmöisellä aikuisiällä, niin niitäkin voi näköjään saada. Niin hän ajeli sitten Narvikista tänne meidän kanssa. Lähtee kaveriksi. Pitkä päivä, lähdetäänpä kattelemaan mitä se tuo tullessa. En tiedä mikä on. Piti olla aurinkoa. Mutta taas täällä ollaan täällä Kurussa. Ja näkyvyys on tää. No, mulla on luotto vielä. Nostan tuohon vähän matkaa pitään taukoa ja kohtaan Bluebirdi. Kyllä se on semmonen homma, että ei mennä aivan toppiin. Se kapenee vaan ja tosi paljon kerääntynyt lumi. Se vaan jyrkkenee ja kapenee, niin käännytään ja katsotaan, otetaan toinen nousu loivempi. Jännittää liikaa. En halua ottaa riskiä. Tehtiin päätös kääntyä noin puolesta välistä takaisin. Lumi ei ollut vielä kunnolla asettunut ja epävarma olo kelin puolesta sinetöi ratkaisu. Saimme kuitenkin hyvän lasku alle ja fiilis säilyi korkealla.
Vitsi mikä päivä oli kyllä. Pitkä päivä. 8 tuntia oltiin tuolla. Vähän mulla tuli semmonen, vaikka ei pitäisi, niin tuli pikku semmonen morkkis, että käännyttiin siitä. Mutta käännyttiin. Ja mentiin sinne toiselle viereiselle. Ja siellä oli kyllä melkein tämän talven parasta lunta. Siis oli välillä melkein polveen asti kertynyt lunta ja koko matka oli yhtä vuuhuuta. Meillä oli niinku pikkutyttö. Huusin, kiljuin siellä, hävettää, mutta semmoista se on. Nyt tehdään isot pastat ja me käytiin äsken tuolla tien varressa kattoo vähän kenttiä, niin lähdetään 2 ei niin hyvää päivää tulossa, niin mennään huomenna varmaan Sturhaugeniin sitten. Nyt syyää ja palataan huomenna. Ja vielä sen verran päkkiä, että ei lähetä Sturhaugenille. Tässä kävi justiinsa 2, jotka oli tänään ollut siellä aivan jäässä. Huomenna jäähän tälle samalle alueelle ja katsotaan mitä keksitään. En sano vielä mitään, ettei käy sitten jotakin, että manifestoi väärin. Tänä aamuna en aio kertoa suunnitelmia ääneen. Tuntuu, että ne karkaavat heti, jos niistä puhuu liikaa tai ne lupaa videolla. Lähdetään siis vain liikkeelle ja katsotaan mitä vuoret ja tämä päivä tuo tullessaan. Life finds a way to bring us back where it all began. To bring us back where it all. Nyt ollaan ylhäällä ja katsokaa näitä näkymiä. Näiden takia me täällä ollaan. 3. kerta toden sanoi ja se odotus palkittiin vihdoin täydellisillä olosuhteilla. Reissu ja koko kausi on huipentumassa juuri niin kuin pitääkin. Nyt ei muuta kuin nautitaan. Sukset kohti alamäkeä. Watch this, I'ma show you how I do it. Like a pro, gotta hustle, get through it. No sweat, look good when I'm moving. I'ma rise, and it's a little. Yeah, it's another day in the office. I've been warming up, so approach with caution. Yeah, up the heat, no cold feet, I'm locked in. Go against me, you might need a coffee. Where's the competition? Cause I don't see none. Matter of fact, there'll be none, so y'all can run the rerun. Show you how to work, I roll the sleeves up on my shirt. Built it from the ground, I had to rise from out the dirt. Watch this, I'ma show you how I do it. Like a pro, gotta hustle, get through it. No sweat, look good when I'm moving. I'ma rise, and it's a little. Watch this, I'ma show you how I do it. Like a pro, gotta hustle, get through it. No sweat, look good when I'm moving. I'ma rise, and it's a little. I know what I'm doing, I'm clean when I'm moving. And I've been on the wave, so you know that I'm fluid. When it comes to the team, I divide even. Eyes open to mind dreaming, I'm still scheming. I see trophies in the future, maybe even sooner, so I'm moving like a rumor. Showing how to work, I roll the sleeves up on my shirt. Built it from the ground, I had to rise from out the dirt. Watch this, I'ma show you how I do it. Like a pro, gotta hustle, get through it. No sweat, look good when I'm moving. I'ma rise, and it's a little. Watch this, I'ma show you how I do it. Like a pro, gotta hustle, get through it. No sweat, look good when I'm moving. I'ma rise, and it's a little. Välittömästi laskun jälkeen. Välitön palaute. Fiilis. Nyt oli kova, nyt oli hyvä. Oli kyllä hauska, parasta tähän mennessä. Aivan mieletön. Huhhuh. Aika pitkä baana sieltä tuli, että mitä tuon 600 vertikaalimetriä vai 700 tai? Koko matka hyvällä lupalla. Koko matka, ylhäältä alas. Huhhuh. Yeah, I've been on the go getting to it. If you don't know now, that's the only way I
do it. Backyard boogie got the whole party moving. Drop top 6'4", pulling up grooving. Vogue's on that thing, 4-finger rings. Gold on my neck, a couple diamonds in my chain. Cutie with the body looking oh so fine. Won't play it like a hobby, she know I'm on the grind. I don't need no introduction to get a lot further if you follow these instructions. I've been at the park since the youngin', jumping off the porch right into the function. Just say you know a lot means nothing. I'm from where you gotta show me something. You either be about it or you're bluffing. Style like this don't come a dime a dozen. So fresh, you know I'm fly. Here we go. I'm back. Gold in my mouth. Kiitos meidän kuru. 3. kerta toden sano. Kyllä kannatti, vai mitä? Kyllä. Ei olisi voinut olla parempi päivä. Aivan mieletön päivä. Nyt me lähdettiin tuosta parkkikselta, koska siellä ei ole tosiaan kenttiä, niin jonnekin tuohon tien reunaan aletaan tekemään ruokaa ja vähän suunnitellaan, että mitäs huomenna, kun eihän meillä ole mitään hajua, minkälaisia kelejä on luvattu. Sillä liikkeelle. Siinä kävi semmonen homma, että seurailtiin ilta tässä noita säätiedotuksia sekä vähän pilveä, että minkälainen huomenna on ja ei oikein minnekään löydy aukkoa. Mutta viimeinen tikki oli se, että huomenna tulee tosiaan noin 15 senttiä lunta Kilpisjärvellä. Ja meidän pitää olla tosiaan keskiviikko aamuna kotona, eli ylihuomenna aamulla. Niin me joudutaan lähtemään kohti Rovaniemeä ajelee ainakin sinne Kilpisjärven ohitte. Ehkä Karesuvantoon, että päästään kotiin. Näin se yllättää täällä, ja siis koska meillä on kesärenkaat alla. Mutta olipahan mahtava reissu. Kiitos jos katoit näin pitkälle. Muista tykätä videosta sekä ottaa kanava tilaukseen, se auttaa Torstin touhuja menemään eteenpäin. Ja me nähdään taas ensi videolla. Moro!